No niin. Paljon on taas vettä pielisiössä virrannut ennen kuin tämä video YouTuben puolelle tulee, mutta nyt se sitten on tullut. Ihan ensi alkuun pakko kiittää positiivisista palautteista, tsempeistä ja ennen kaikkea asiallisista keskustelusta, mitä on käyty nyt tuon viime viikonlopun blogivideon jälkeen. Siitä on nyt hyvä keskustelu herännyt ja keskustelu pitää sitä ylläpittääkin. Mutta nyt tosissaan, niin kuin viime viikonloppuna sanoinkin, vähän positiivisempi aiheisiin. Nimittäin tällä blogilla valmistaututtaan tuonne vuoden mehtäkanalin lintureissulle. Ja aloitellaan se sillä, että käymään laittamassa tuota suksiboksiin pikkusen auton katolle, että saadaan kaikki roippet mahtumaan mukaan ja sen jälkeen sitä palataan vähän aikaa takaperin tuonne aikaan, kun jännitettiin, että saadaanko lupia vai ei. Mutta tervetuloa seuraan ja jos et vielä tässä vaiheessa kanavaa tilannut, niin pistä tilauksen, nimittäin et jää silloin paitsi ensi viikon maanantaina tulee julki sitten tuo meidän metästysvideoni siitä. Jes, luvat saatu. Taas meni semmonen noin ehkä 30 sekuntia ja kaikki luvat mennyt. Käsittämättömän nopea pitää olla tässä, että näitä lupia ylipäätään saa. Hello. Kuuluuko? Aloitin vaan äänen puheen. Terve. Kuuluuko? Terve. Kuulu. Terve. Joo. Aleksi arvoi, että meidän kännykällä kerkki. Et kännykällä no, kerkki? Kännykällä et sä nykyisen niin, mielestä aika nopea. No mitkä on fiilikset? No. Nyt on luvat kaikille. Teemo ei kerinyt. Oh, nyt on kyllä sanottu, että varmasti on hyvä fiilis, mutta pikkusen on tärisyttää ja oksettaa ja muuta vielä. Yrittikö Teemokin ostaa niitä lupia? Joo, se ei kerinyt, sillä se ihan niin kuin sanottaa ykkössekunniksi pysähtyi miettimään, että mikä se oli se lähtöpäivämäärä tai jotain, niin sillä kerkisi niin miten mennä luvat. Meitä oli nyt 5 ostamassa ja 2 luppaa saatti. No mut saatiin. Me kerkesin rämpyttämään monta kertaa päivittämään sitä ja kokeilemaan sinne osksporreen lisäämistä ennen kuin Aleksi laittaa, että korissa 2 tai 3 kertaa, niin kuin silti herjäs mulle aina, että eikä katsota kapasiteettia, näytti vaan vihreä. Joo, siis mehän laitan sen korissa vasta sitten, kun me oli ihan 100 varma, että se on siellä korissa. Joo, no, se on ihan hyvä, kun on ne korissa. Me en laittanut viestiä. Niin, mie en laittanut viestiä heti, kun minulla oli siellä. Minulla meni hetken aikaa, kun me sain se näpäättyä sinne korriin, niin sitten me vielä menin sinne ostoskorriin ja sen jälkeen me tulin vasta kirjoittamassa.
No hyvä, hei. Mutta tämähän tarkoittaa sitä, että me reilu viikon päästä päästään lähtemään sitten metäälle. Jes, mutta hyvä. Nyt veskun pilalle mennyt kesä, niin parani vähän ja... Niin. Nyt voit lopettaa sen kiukuttelun. Niin. Tässä odotettu. Milloin vesku on normaali ihtisen, niin ehkä nyt oksennat vaan ne kiukut pois ja sit päästään. Vitsi, me on innossani. Joo. Ja nyt Robinia lainatakseni, niin meillä on hyvä jengi koossa taas. Meikäläisille rupeaa olemaan tavarat pakattuna, kengät huollettu, ase huollettu, aika lailla valmiina reissuun. Tämä video kun tulee julki, niin itse asiassa tässä ollaan jo pari päivää metällä oltu. Jännä nähdä, että onko tullut saalista ja suoria kuteja, kuumia piippuja. Mut joo. Laitoin tonne alkuun vähän info tosta, että mitenkä tota... haluttuja noi luvat tonne suosituimmille paikoille on. Ihan mielenkiintoista nähdä, että paljonko siellä nyt on sitten porukkaa. Mennään siis tällä kertaa Sallaan, niin kuin oltiin viimekin vuonna. Meillä on ollut tapana, että vaihdellaan aina vuosittain sitä paikkaa, mihinkä mennään, mutta viime vuonna oli niin hyvä reissu, että otetaan toinen vuosi peräkkäin tulla Sallassa ja ensi vuonna sitten mietitään uudestaan, että mihinkä sitä oikein mentäisi. Kiva muuten, tuli vielä auringonpaistekin tänne, että ehkä tämä on vaan hyvä reissu. Ensi viikon maanantaina sitten tulee ensimmäinen osa tuosta meidän Sallan metsäkanaalin tureissusta. Pistä kanavalta ilmoitukset päälle, niin tiedät ainakin silloin, että milloin tämä video tulee ja pääset kahtomaan sitä sitten heti. Eipä siinä. Kaikille teille, jotka olette jo metsäkanaalintuja lähtenyt metästämään, niin toivottelen oikein mukavia ja antoisia jahtihetkiä. Palaa tähän asialle. Se on moro.